Ennen aaltoa viikot viimeiset, koittaa taas ajat kiireiset. On kovin pitkä muistilista, joulunvietto alkaa ostoksista. Perheen voimin käydään kaupassa, toppatakeissa kuuma kuin saunassa. On tunnelma silti iloinen, uitti lähes metrin mittainen. Riisipullon tortut, glögi, konvehdi, lipeä kalan mädit, sipuli, graavilohi, savukalan juustot, piparit, Karjalan paisti, luumu, kiisseli, kinkku, kalkkuna, laatikot, silli ja se kaikkien väheksymä. Äiti keittiössä alkaa puuhata, jonkun pitää safkat tuunata. Mummo parhaansa mukaan avustaa, 1000 piirakkaa valmistaa. Isällä mielessä vain kinkun paisto, miestä ohjaa alkukantainen vaisto. Koko perhe saa kuulla sen, reseptikastikkeen on huippusalainen. Riisipullon tortut, glögi, konvehdi, lipeä kalan mädit, sipuli, graavilohi, savukalan juustot, piparit, Karjalan paisti, luumu, kiisseli, kinkku, kalkkuna, laatikot, silli ja se kaikkien väheksymä. Vaikka herkut nää kaikille maistuu, sama aina vuodesta toiseen toistuu. Tuskin kukaan siitä yllättyy, että jouluruokikin kyllästyy. Tapanina nakit joskin jonossa, vesi kielellä käsi ojossa. Jokainen uskaltaa tunnustaa, jouluruuat riittää saa. Riisipullon tortut, glögi, konvehdi, lipeä kalan mädit, sipuli, graavilohi, savukalan juustot, piparit, Karjalan paisti, luumu, kiisseli, kinkku, kalkkuna, laatikot, silli ja se kaikkien väheksymä.